Rakas 15-vuotias minä. Rakas rippikouluikäinen minä. Morjesta päivää, rakas 15-vuotias minäni. Tänä kesänä sä tuut käymään rippikoulun ja sen jälkeen sä tuut menemään isoskoulutukseen. Lähdepä sinne isoskoulutukseen. Vuoden päästä sulla ei ole pelkästään yksi, vaan sulla on useita ihmisiä, ketä sä voit sanoa ystävikseksi. Sä tuut lähteä isoskoulutukseen. Ja siellä sä tuut saamaan niin paljon uusia kavereita, että sun maailma tulee räjähtämään. Löydät paljon kavereita. Hyvinkin fyysisesti. Joo, mä tiedän, että ei kaverit kauheasti halunnut sinne lähteä, että sä lähdet, mutta tulee paljon itsevarmuutta. Että nää pyöris siellä yksin siellä koulun nurkassa, vaan sä lähdet siitä messiin. Sä tuut löytää sun ensimmäisen tyttöystävän isoskoulutuksesta. Isoskoulutusleirillä tulee olemaan siisteintä, mitä sä oot koskaan ikinä tuntenut tai kokenut. Ja 5 kesänä peräkkäin sä tuut olemaan isosena leireillä. Ja se tulee olemaan niin kivaa, että sä haluat hakea vielä teologiseen opiskelemaan sitä alaa, koska sä et halua enää koskaan lopettaa sitä. Siellä ei tarvii näytellä, ei tarvii mennä mainstream-virran mukana. Sä voit olla just sitä, mitä sä oot siellä. Mä tiedän, kuinka paljon sua tällä hetkellä ahistaa rippikoulu. Sua ahistaa koulukiusaus. Mä voin sanoa sulle, että sun rippikoulussa tulee olemaan aivan uskomattoman hyvä. Ja sen jälkeen, kun sä lähdet isoskoulutukseen, niin se muuttaa sun koko elämän. Sun koulukiusaaminen ei lopu, mutta sulla on niin paljon tukea sun ympärillä, että se ei enää haittaa sua. Tulee ääntä, luukia, itsevarmuutta, ihan kaikki helahoito, kavereita. Se, mitä sä itse toivoit, että sulla olisi. Sä tulet oppia soittaa kitaraa. Sä tulet saamaan niin paljon rohkeutta seurakunnan toiminnasta, että sä tulet esiintymään lavalla näyttelijänä parhaimmillaan 200 ihmiselle ja soittamaan keikoilla. Ja sen takia sä tuut vielä nytkin 24-vuotiaana olemaan rippileirillä mukana, koska se on niin makeata. Lähden nyt messiin vielä, kun voit.